eli Keskisen yläkauppa, Veljekset Finnilä, Hinaus ja tuuppaus, Koneurakointi Aki Sammalisto, Käyttöauto, jussilmäki.net, Eri Hinaus, Ylivoimala ja KM Rahti. Ja tervetuloa tai tervemenoa tutustumaan näiden näyttelijäasettelijan osastoille. Ja käydään tässä päivän aikana myös heitä haastattelemassa vähän ja kerron lisää näistä sponsoreista sitten. Mutta tosiaan hei, pienoismalleja sitten vielä, mitä kannattaa käydä ehdottomasti katselemassa. Ne on tässä lavan vieressä. Thank you.
oikein paljon onnea nyt kilpailuun. Ja täällähän tosiaan tuomarit kiertää tänään, eli yleisöäänestystä ei ole, vaan meillä on tuomarit, jotka kulkee autolta toiselle ja antaa sitten pisteitä. Ja päivän päätteeksi 17.30 meillä on sitten palkintojen jako ja sitten tiedetään, kuinka käy. Mutta kiitoksia Joonas ja mukavaa päivää. Samoin. Kiitoksia kaikille, jotka on tullut paikalle. Ja siellä saatiin Joonaksen haastattelu purkkiin ja nyt kokeillaan vähän paremmalla onnella siirtyä tänne Jussin söpöletikku kuulamoolle. Ilmeisesti henkilökuntakin näyttäisi olevan paikalla. Tehdäänkö pieni haastattelu?